Kauhuelokuvat. Nämä elokuvat voi olla jännittäviä joidenkin mielestä, mutta eniten mua ärsyttää niissä ne, että nämä tyypit tekee tyhmimpiä päätöksiä. Näillä ei ikinä ole jostain syystä puhelinta, auto ei toimittaa, nämä ylipäätään vaan tekee tyhmimpiä päätöksiä. Sillä jos mun kaveri sanoisi mulle tälleen, joutuu tänä perjantai hengaa yksi tänne luolaan, josta lähi-ihminen on 15 kilometrin päästä, en vitus menis. Sillä kyllä mä haluan mieluummin hengaa tässä meidän lähellä. Mut jokainen äijä kauhuelokuvasta olisi varmaan mennyt tonne ilman puhelin. Mutta koska mä oon viisaampi kuin nämä tyypit kauhuelokuvista, niin mä väitän, että mä pärjäisin näitä kauhuelokuvapahiksia vastaan. Joten tässä videossa me arvioidaan, ketkä pahikset mä voisin voittaa kauhuelokuvista. 10 tarkoittaa, että mä voittaisin ne, ja 1 tarkoittaa, että mä häviäisin ja ottaisin turpaan. Let's go! Jason. Kaikki tietää Jasonin, se on tää ihme lätkämaskiäijä. Okei, ajatellaan, että mä oon mun kavereiden kanssa jossain leirillä. Sitten mä näen, että jossain metsässä 2-metrinen äijä matsitekaa. Mä lähden juokse täysin, mua ei kiinnosta. Vaikka täällä äijällä ei jos mitään matsita, tää kuitenkin paskois meidät. Tää on kunnon Hongman Joy. Ei tolle voi tehdä mitään. Puhumattakaan siitä, että täällä on vielä jotain yliluonnollisia voimia. Tää osaa teleporttaa tää jotain Ice missä en mä tiedä. Mulla ei oo mitään chanssia tätä vastaan. Vaikka mulle annettais AK-47, tää Jason jotenkin sais tapettua vielä. 0/10, en todellakaan pärjää. Truth or Dare. Tää on tällainen elokuva, että joku demoni valtaa sut ja kysyy sulta totuus vai tehtävä koko ajan. Sitten sun pitää vastaa tohon ja jos sä et vastaa tai tee sitä tehtävää, niin sä kuolet. Okei, silleen. Tää leffa alkaa silleen, että täällä on tällainen kaveriporukka Meksikos baarissa. Sitten nää tapaa jonkun random äijä, joka on silleen, että juu, tulkaa jatkoille tonne random kirkkoon. Toi kuulostaa jo vähän epäilyttävältä silleen, että me ollaan jossain Meksikossa. Tuolla voisi olla yhtä hyvin kartelli tuolla kirkossa ampumeen. Okei, sanotaan nyt, että meidän kaveriporukka menee sinne kirkkoon. No sitten tää äijä haluaa alkaa pelaa totuutta ja tehtävää. Mä oon ihan innoissani, että vihdoin tulee mun vuoro. No multa kysytään totuus vai tehtävää, mä vastaan tehtävä. No eka tehtävä, minkä mä saan, on sellainen, että me kotiin täältä. Me ei haluta sua tänne. No tolleen mä pelkästään välty tältä demonilta. Okei, sanotaan silleen, että mä vastaan totuus. No sit tää random äijä, joka pystyy tuonne kirkkoon silleen, joo tää peli on aito, demon on vallannut, ja tää pitää pelata tätä peliä loppuelämä. No eka juttu, mitä mä tekisin, mä nauraisin tälle, että sä oot joku skitsofreenikko. No okei, sit mä yhtäkkiä huomaan, että mun kaverille tulee tällaiset ihmeen virneet naamalla, jotka näyttää Snapchat-filteriltä. Sit mä alan ehkä miettiä, että okei, ehkä joku demoni on vallannut mut. Okei, eka juttu, mitä mä tekisin, olisi se, että mä hakisin kun toisen porukan tonne kirkkoon, antaa sitä kirrouksen niille. Noin yksinkertaisesti on. Me voidaan vaan laittaa toi totuus vai tehtävä kirjaus kiertoon. Mutta ajatellaan nyt, että mä oon kunnon pasifisti ja en halua satuttaa ketään muuta ihmistä. Eli me ei laitetakaan tätä kiertoa. No okei, ekan kerran kun tää demoni kysyisi multa, että totuus vai tehtävä, mä kaivaisin Uno reverse-kortti taskusta. Sitten yhtäkkiä mä alan piinaa tätä demonia. Mä alan kysyä tältä jatkuvasti totuus vai tehtävä. Ja sitten heti kun tää demoni vastaa tehtävä, niin mä sanon, että lähde pois mun mielestä. Ja näin, nyt me ollaan hävitetty tää demoni. 10/10, mä todellakin tuhoisin tää äijä. Freddy Krueger. Tää ei oo rehellisesti nössä, tää vaan vainoa se on unissa. Tää tietää, että jos tää tulisi oikeassa elämässä mua vastaan, niin mä antaisin yhden oikean swingin tolle ja toi tipahtaisi. No mutta koska tää vainoa mua unissa, niin tää on vähän vaikeampaa. Okei, sanotaan, että mä menen nyt nukkuu. Sitten mä huomaan, että siellä on Freddy Krueger. Tässä tilanteessa mä tajuin, että okei, Freddy Krueger piinaa mua mun unissa. Jokainen teistä on siellä paniikissa silleen, mä mennään ikin nukkuu, mä pelkään Freddy Kruegeri. Äijät, mä oon next level. Mä opettelen, miten nähdä lucid dreamejä. Eli tällaisia unia, missä mä voin päättää se unen tapahtumista. Sitten mä opin, miten nähdä lucid dreamia, mä menen nukkuu. Sitten tää Freddy Krueger tuleekin mun lucid dreamia ja mä alan piinaa tätä äijää. Tiedättekö, että mä voin päättää tämän unen tapahtumista? Ekana mä päätän se, että tää äijä sidotaan seinään. Seuraavaksi mä päätän vaan se, että mulle ilmestyy AK-47 käteen. Ja sitten mä alan vaan ampua tätä Freddy Kruegeria, tää äijä ei voi tehdä mitään. Okei, sanotaan nyt, että mä pääsis tohon lucid dreamiin, mä jotenkin epäonnistuisin se. Okei, mä menisin nukkuun ja mä laittaisin 15 minuutin välein herätyksiin. Sitten tää Freddy Krueger on just käymässä mun kimppuun ja herätyskello soi ja mä herään. Sitten mä menen vaan uudelleen nukkuun ja sama tapahtuu uudelleen. Sitten rehellisesti Freddy Krueger sekoo mentaalisesti ja lopettaa mun piinaamisen. Ja mä voitan tää 9/10. Mutta joo tosiaan, siinä oli kaikki kauhuelokuvamurhaajat tässä videossa. Tilatkaa kanavaa ja liketkää videosta, jos te tykkäsitte. Ja kommentoikaa minkälaisia videoita mä teen jatkossa. Nähdään!